ekaa kertaa vähän kovemmin sen. Se yritti purra siihen sillä voimalla, millä se puree siihen toiseen tyynyyn. Tää on ekaa kertaa tommonen vähän ihamainen. Joskin se on aika pehmeä. Mä voin tosiaan sanoa sulle, että päästään vaan sinne väistämään. Jäikö hyvin kiinni? Hyvä. Tehkää vielä yksi puru ja jos se on vielä paremmin kuin tuo äskeinen, että se ottaa kerralla vielä liempaa kiinni siitä, niin sitten auttaa. Se oli ekaa kertaa tuolla kovalla esineessä. Miltä se nyt tuntuu se puru? On se lujasti se puree, sitten sille antaa vähän aikaa. Niin. Joo, eli nyt pitää vaan tällä kovemmallakin neuvolla saada se iskunopeus. Että se tekee kerrasta sen otteen. Se sama mikä sillä oli sen toisen tyynyn kanssa silloin aiemmin. Hyvä noita! Näytä sille! Hyvä! Hyvä, noin. Yritän tehdä pikku rauha siihen vielä autoon, niin sitten saisi sen siihen rauhoittua vähän siihen uuteen lelluun. Noin, hyvä. Hyvä. Noin,
Hieno noita, hyvä. Hyvä noita. Hyvä kädet tuli pitkästä aikaa. Hyvä noita. Näyttihän se vähän, että paranee.